Tänään puhutaan yhdestä paperista. Vain yhdestä. Mutta se ei ole mikä tahansa paperi, se on se, joka käytännössä pisti koko tekoälymaailman täysin uusiksi. Ootko sä ikinä miettinyt, miten on mahdollista, että joku tekoäly osaa kääntää kieliä lennosta? Tai vaikka kirjoittaa runon? Mistä se oikein tietää, mitä sanat tarkoittaa? No, salaisuus piilee yhdessä ainoassa, mullistavassa ideassa, joka paljastettiin vuonna 2017. Ja mä jätän nyt selvittää, mikä se idea on ja miksi se tosiaan muutti ihan kaiken. Kyseessä on siis Ashish Vaswanin ja kumppaneiden julkaisu nimeltään Attention is all you need, ja tämä ei ole mikään pikkujuttu, se on yksi viitattuimmista tekoälypapereista ikinä, ja ihan hyvästä syystä. Okei, jotta tajuttaisiin kuinka iso juttu tämä oli, meidän pitää kelata vähän taaksepäin. Aikaan ennen vuotta 2017. Silloin tekoälyllä oli nimittäin yksi todella iso, perustavanlaatuinen ongelma. Siihen aikaan parhaat kielimallit, kuten niin sanotut RNN:t, luki tekstiä, peräkkäin, ihan kirjaimellisesti sana sanalta alusta loppuun. Kuvittele, että sä yrittäisit lukea kirjaa kurkkimalla sitä avaimen reiästä. Näkyisit aina vaan yhden sanan kerrallaan. Aika vaikea hahmottaa kokonaisuutta, eikö? Tästä syntyi valtava pullonkaula. Prosessointi oli tuskallisen hidasta, koska sitä ei voinut rinnakkaistaa. Ja mikä pahinta, kun malli pääsi vihdoin pitkän lauseen loppuun, se oli usein jo unohtanut, miten lause edes alkoi. Se konteksti katosi matkalle. Ja tässä se ero näkyy mustaa valkoisella. Vanha tapa, hidas, sarjamuotoinen ja huonomuistinen. Uusi idea, Transformer. Rinnakkainen, supernopea ja se ymmärtää koko kontekstin kerralla. Ihan eri peli. Ja tässä se nyt tulee. Se mullistava idea, attentio, eli tarkkaavaisuus. Tämä paperi esitteli arkkitehtuurin, joka heitti koko sen vanhan peräkkäisen tavan roskakoriin. Se oli jotain täysin uutta ja radikaalia. Itse paperissa sanotaan näin. Ehdotamme uutta yksinkertaista verkkoarkkitehtuuria, transformeria, joka perustuu yksinomaisen attention mekanismeihin, ja se on se avainkohta. Tämä lause, se käytännössä aloitti sen tekoälyn vallankumouksen, jonka keskellä me nyt eletään. Mutta mitä tämä attention sitten ihan oikeasti on? No sen ytimessä on niin sanottu itsetarkkaavaisuus, self-attention. Se on siis mallin kyky katsoa lauseen kaikkia sanoja yhdellä kertaa ja punnita niiden tärkeyttä. Se osaa yhdistää sanoja toisiinsa ihan sama kuinka kaukana ne on toisistaan. Otetaan ihan konkreettinen esimerkki. Mieti tätä lausetta. Robotti nosti pallon, koska se oli painava. Kysymys kuuluu, mihin sana se viittaa? Robottiin vai palloon? No, sulle ja mulle tämä on ihan selvä juttu. Totta kai se viittaa palloon. Ja just tässä se itse tarkkaavaisuus tulee peliin. Se on tekoälyn supervoima. Sen sijaan, että se lukisi sana kerrallaan, se skannaa koko lauseen ja huomaa, että hei, sanat se, pallo ja painava liittyy vahvasti toisiinsa. Ja boom, se tajuaa, että se on pallo. Kurkataan nyt vähän konepellin alle. Miten tämä attentiomekanismi oikeasti toimii siellä Transformerin sisällä? Tosi yksinkertaisesti sanottuna Transformerissa on kaksi osaa, enkoderi ja dekoderi. Enkoderin tehtävä on lukea ja ymmärtää se, mitä sille annetaan, vaikka lause suomeksi. Ja dekoderi sitten tuottaa vastauksen, vaikkapa saman lauseen englanniksi. Ja se juju on siinä, että molemmat on rakennettu pinoamalla näitä itsetarkkaavaisuuskerroksia päällekkäin. Mutta ei tässä vielä kaikki. Se todella nerokas juttu on se, että malli ei käytä vain yhtä tarkkaavaisuusmekanismia. Ei, se käyttää kokonaista tiimiä niitä. Tämän nimi on monipäinen attentio. Kuvittele tiimi, jossa on 8 asiantuntijaa. Kaikki lukee saman lauseen samaan aikaan. Yksi on kielioppiguru, toinen etsii merkityksiä, kolmas katsoo lausen rakennetta. Lopuksi nämä kaikki asiantuntijat, eli päät, laittaa viisaat päänsä yhteen, ja lopputuloksena on paljon rikkaampi ymmärrys siitä tekstistä. Ja tämä kaikki ei todellakaan ollut mitään kuivaa teoriaa. Kun Transformer päästettiin irti, tulokset puhuvat puolestaan. Se murskasi vanhat ennätykset ihan täysin. Katsotaan vaikka dataa suoraan paperista. Englanti-Saksa-käännöksessä aikaisempi ennätys oli 26,3 blue-pistettä. Se on siis tällainen yleinen mittari käännöksen laadulle. Isompi luku on parempi. No, Transformer-malli paukutti tauluun luvun 28,4. Eli yli 2 pisteen parannus. Se ei ehkä kuulosta paljolta, mutta tällä alalla se on ihan valtava loikka. Ei mikään pieni parannus, vaan täydellinen läpimurto. Se osoitti, että tämä uusi tapa oli ihan ylivoimainen. Ja mikä parasta,
se oli myös älyttömän tehokas. Iso Transformer-malli koulutettiin vain 3,5 päivässä. Se oli murto-osa ajasta ja rahasta verrattuna vanhoihin malleihin. Ja juuri tämä tehokkuus mahdollisti sen, että meillä on nykyään näitä jättimäisiä kielimalleja. Ja tässä me nyt ollaan, nykyaikaisen tekoälyn aamun koitossa. Miten ihmeessä yksi ainoa tutkimuspaperi pystyy muuttamaan kaiken näin totaalisesti? Tämä aikajana kiteyttää sen hyvin. Ennen vuotta 2017 oli RNNI:n aikakausi. Sitten tuli vuosi 2017 ja Attention is all you need. Se oli se vedenjakaja. Sen jälkeen Transformer-arkkitehtuurista on tullut peruskallio kaikille niille malleille, joita sä käytät päivittäin. Puhutaan siis BERTistä, GPTstä ja kaikista muista. Eli joka ikinen kerta, kun sä käytät kääntäjää, juttusilla chatbotin kanssa tai luet tekoälyn generoimaa tekstiä, sä näet tämän yhden yksinkertaisen, mutta samalla uskomattoman voimakkaan idean perinnön. Huomio on kaikki, mitä tarvitset.